Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Kissakin tervehtii teitä taustalta. Terveisiä lomalta. Kävi niin, että just viime viikolla muistin, että oho, mullahan onkin ensi viikko loma, eli siis tämä viikko, joka on tietysti vaan positiivinen asia, mitä sitä valittamaan moisesta. Totta kai, jos olisi jännittävämpi jätkä, niin valmistaisi jotain kivaa matkaa ja lähtisi muualle, mutta, tota, niin, mutta kun tällainen laiskan pulskia kotirotta, niin täällä sitä ollaan, ja no, se on mulla ihan jees, toivottavasti myös vaimokkeelle, että niin hengataan tässä vain. Nyt on semmoinen mukava lauantai-fiilis, vaikka on maanantai, on puuhasteltu paljon perheen kanssa ja on semmoinen kiva rento fiilis. Toivottavasti myös teillä on rento fiilis näin tiistaina. Muuta sitten kuulumisen viime viikon jälkeen ei oikeastaan taas hyvin tasapaksua meininkiä olla, mutta tämä video kyllä avaa kenties jotain ärsytystilaa, mikä tällä hetkellä vaivaa liittyen peleihin ja muihin. Mutta ennen kuin mennään siihen ja ennen kuin mennään pelikuulumisiin, niin tota, tehdään ihan vaan pieni rekisteröin YouTubeen oman mielipiteeni sarjasta nimeltä Stranger Things, jonka me vihdoin sain katsottua. Totta kai mä olen kerettiläinen ja juntti, koska mä en katso saman tien sarjaa, joka ilmestyy Netflixiin, josta kaikki puhuu, mutta ei ollut mun kiinnostuksen kohteena tämä missään vaiheessa. Totta kai korviin kuului jutut siitä, miten se on 80-luvun elokuvia kunnioittava tekele, ja sen takia se pitäisi olla nostalgia nälkäiselle ihmiselle, kuten itse olen, pakollista katsottavaa, mutta no, moni asia on hehkutettu ennakkoon pilalle ja sen takia myös tappanut innostusta siihen, vaikka kuinka monta kertaa ainakin mun kohdalla on näin käynyt. Mutta nyt kun Stranger Things on katsottu Netflixistä, niin mun täytyy sanoa, että niin sehän oli todella, ei se todella hyvä sarja ollut, se oli hyvä sarja. Se oli hyvää viihdettä ja astetta parempaa amerikkalaista televisiotuotantoa, joka on tehty Netflixin, joka vältti joitain niitä kliseitä, mitä aina pitäisi olla näissä tällaisissa sarjoissa. Tämä 8 jakson pituus, mikä Stranger Thingsissä oli mun mielestä just passelipituus tälle. Se ei tuntunut liian venytetyltä ollenkaan, vaan just niin tämä tarinakaari tuntui aika hyvin kirjoitetulta. Enkä niin kuin keksi tällä hetkellä, että mistä olisi voinut leikata tai mitä olisi voinut tehdä toisin. Suuria tunteita ei välttämättä tullut. Olihan se selvää, että tietyt tarinakäänteet on tulossa. Mutta tuota, niin en missään vaiheessa raivonnut, vaan ennen kaikkea mä olin tosi innoissani. Ja innoissani oli myös siitä, että myös vaimoke innostui katsomaan tämän sarjan ihan alusta lähtien mun kanssa. Ja nyt meillä on yhtenäinen pula jälleen kerran, että mitäs me nyt sitten katsotaan, kun on Stranger Things katsottu. Ja tokakausi tulee vasta Halloweenina tänä vuonna, eli joskus tuolla marraskuussa. Lapsinäyttelyistä voi sanoa sen verran, että niin mukava nähdä kerrankin hyvä kasti lapsinäyttelyitä, jotka eivät ärsytä juuri millään tavalla. Tosi sympaattisia tapauksia, etenkin tämä hampaaton poika. Siinä tuli mieleen Gooniesin arkajalkojen Chunkia ja muita tällaisia tyyppejä, jotka on sen vähän pyöreämpiä jätkiä, joilla on omalaatuisia quirkkejä. Tai muuten vaan ovat hyviä persoonia. Se siitä. Stranger Things on nyt katsottu ja mä voisin suositella, että niin, jos ei tee mieli pelata, niin katsokaa Netflixistä Stranger Things. Se on hyvää viihdettä. Tämän viikon videon aihe haki vähän muotoaan, on hakenut muotoaan siihen asti, kunnes painoin record-nappia tästä läppärini iMovie-ohjelmasta. Tämä sen takia voi olla melkoinen sillisalaatti, koska mä ajattelin, että niin mä olisin voinut tehdä Q&A, eli kysy ja vastaa videon, koska edellisestä on kulunut sen verran aikaa, mutta no, tää on aina sellaista hit or miss kamaa, että niin osuuko sitten, tuleeko ihmiselle kysyttävää, ja tällä kertaa nyt ei kauheasti tullut kysymyksiä, mutta vaikka niitä ei tullut hirveästi kysymyksiä, niin mä voin vastata ne tähän videoon kuitenkin, että mitä olin kysytty. Yksi niistä kysymyksistä oli tullut itse asiassa jo aiemmin, 4 kuukautta sitten, kun ekan videon tein, ja se oli Pentikäisen Janilta, ja tota, se oli kysynyt, että niin, haluaisitko vielä jonkun pelin remakein tulevan kauppojen hyllyille? Ei HD remaster, vaan kunnon remake.
Ai hitto, mä oon nyt on jälkikysymyksen, koska mä ajattelin nimenomaan remasteroitua peliä. Ja mä olin silleen, että mä haluaisin Far Cry 3 tällä hetkellä paremman version, koska se Pleikkari 3 versio on tosi nykiväinen ja haittaa aidosti pelaamista huono frame rate, niin mä haluaisin siitä nähdä kunnon ylemmäs hoidantun version, että se pystyisi pelaamaan, koska se on edelleen pelaamatta läpi ja Vaas on huikea pahis. Mutta nyt on Pentikäsenelle vihdoinkin vastattu tosta. Ja sitten tuo toinen sitten kysyjä, joka ehti heittää kysymyksiä, on Jarkko Antikainen, Kaimani, gamerin pitkäaikainen katsoja ja muutenkin seurannut minua niin paljon, että pitäisi varmaan poliisille soittaa, koska tuo ei ole enää normaalia toimintaa. Mutta Jarkko kyseli multa, että niin, milloin järjestätte yhdistetyn fanitapaamisen kontrolleriporukan kanssa? Kysyn tätä osin läpällä ja osin tosissani. Mä voin vastata osin läpällä ja myös osin tosissani tähän. Mä heitin ton kysymyksen itse asiassa WhatsAppissa sekä Pasille että Markukselle. Molemmat on varmasti edelleen paskan kankeena, koska kumpikaan ei ole vastannut tähän kysymykseen yhtään mitään. Aha, Pasi on nähnyt tuon kysymyksen, mutta ei ole vielä vastannut siihen yhtään mitään. Markus ei ole vielä nähnyt sitä, joten henkilökohtaisesti nämä fanitapaamiset on aina ollut sellaisia, ei uskalla niitä järjestää, koska mitä jos kävisi niin, että kukaan ei tule paikalle. Totta kai se naurattaisi, mutta ehkä se voisi tuntua myös pahalta. Mutta ehkä tässä tapauksessa, jos tekisi yhteneistyötä taas kerran kontrollerin kanssa, ja miksi en tekisi, järjestettäisiin yhteinen joku sellainen, niin ryhmässä on voimaa ja kyllä siinä ainakin pari voisi tulla paikalle. Mitä siellä tehdään ja sellaista, niin sitä mä en osaa sanoa, kun ei ole esim. Mitään konsolin turvaa, että voisi vaan tuijotella sitä, vaan joutuisi aidosti juttelemaan ihmisten kanssa, niin se on ihan hirveätä homma. Mutta tota niin, mä oon heittänyt ton nytten Pasille ja Markukselle ja katsotaan mitä tapahtuu. En lupaa mitään, pidetään se ajan tasalla. Jarkko jatkaa, pelaatko lasten hereillä ollessa? Jos pelaat, otatko huomioon, mitä pelaat? Esimerkiksi, ettet pelaisi sellaista, jossa R-pät lentäisi sinulta tai pelissä ihan vaan K jotakin rajojen takia. Jotain. No, tähän on kuitenkin helppo vastata, että niin yleensä mä en pelaa lasten hereillä ollessa. Jos mä pelaan, niin mä pelaan yhdessä vanhemman tytön kanssa jotain sellaista, mitä me yhdessä voidaan vähän katsella, niin kuin Mario Kart 8, New Super Mario Brosia, jotain Yoshi's Woolly Worldia ollaan pelattu, jotain Mario-juttuja ja Animal Crossing, sitä lautapeliä kokonaan sitä kerran pelattiin, niin kuin hänkin tajusi, että se on tosi tylsä peli. Mutta mä en en mä niin kuin pysty pelaamaan silleen, että jos mä kuvittelen, että mulla olisi lapsi jaloissa tekemä somen juttuja, niin mulla ei ole hyvä fiilis siitä, että mä iskisin oman pelin päälle ja jatkaisin sitä peliä. A. Siinä ei pysty keskittymään siihen peliin. B. Mulla tulisi paha mieltä, että mä suljen lapsen pois ulkopuolelle siitä hetkestä. Se ei ole reilua häntä kohtaan. C. Ehkä se olisi myös se, että mä en halua välttämättä näyttää hänelle, minkälaisia pelejä mä pelaan. Ja ihan hyvä pointti toi R-pää juttu kanssa, että niin, jos pelaisin oikeasti aidosti silleen, että nyt vaan pelataan tässä sitä peliä, niin kyllähän voisin ärähdellä siinä, koska kello olisi vähän ja on sallittua huutaa. Mutta niin, mä säästän, pelaaminen mulle on mun omaa aikaa. Sitten kun kaikki muu on hiljentynyt ja mä saan alkaa pelaamaan, niin se tuntuu tosi hyvältä ja ansaitulta tauolta. Tämä kaava menee mun mukaan näin, ja mä oon pystynyt sen mukaan hyvin elämään ja jatkan sillä linjalla jatkossakin. Ja sitten Jarkko kysyy vielä yhden kysymyksen, johon että niin top 5 all-time favorite indie-pelit. Aidosti joudun miettimään sitä, että tarkoittaako tämä Indiana Jones-pelejä vai tarkoittaako tämä Independent-pelejä. Jos se kysyy, tarkoittaa Indiana Jones-pelejä, niin sitten mä sanon, että en mä tiedä, kun mä oon niitä pelannut. Ja sitten toisaalta tämä indie-pelit myöskin on myös aika hankala, koska mä pelaan paljon. Ja mä varmasti oon pelannut myös paljon, en paljon, mutta mä oon pelannut jonkin verran indie-pelejä myöskin. Mutta mä tiedän, että niin siellä on monia indie-pelejä, jotka pitäisi pelata,
melkein Minecraftista lähtien, jota mä oon kyllä kokeillut aika paljonkin. Joku Stardew Valley pitäisi pelata, koska se on kuulemma hyvä ja se on nykyään mahdollista pelata myös konsolilla. Mutta tota niin, henkilökohtaisesti kun mulla on aina vähän semmonen, miten mä sen sanoisin, että mä en kuulosta tietämättömältä mulkulta. Mä sanoisin näin, että niin, kun mun käsitys edelleen vielä herran vuonna 2017 on se, että indie-pelit on se, että niissä on yksi pieni koukku, jota, ja sitten sitä käytetään, siihen käytetään 8-bittistä söpöä pulleja, pikseligrafiikkaa hyväksi, että sitten tehdään jotain muuta uutta. Tai mä aina niin kuin ne on sellaisia yhden ponin pelejä, jotka... Ei, toikin on ihan väärin sanottu. Mä en niin kuin tiedä, mikä niissä indie-peleissä on sillä, että niin, miten mä pystyisin sitä pelaamaan. Ja henkilökohtaisesti mä en myöskään osaa ihan hirveän hyvin sanoa, että niin mikä on indie-peli. Koska onko joku Trials, lasketaanko se indie-peliksi, eli se Red Lynxin peli. Ainakin silloin, kun se tehtiin, musta tuntuu, että sitä voisi sanoa kyllä indie-peliksi, kun se ilmestyi Xbox Live Arcadein. Niin se kyllä olisi ainakin mun yksi suosikeistani. Toinen luonnollisesti on Journey. Journey lasketaan indie-peliksi. Ja myös sitten aika varmasti mä pystyn sanoa, että yksi mun lemppareista on Runner 2. Eli tämä Bitrip Runnerin juoksupeli, joka löytyy vähän kaikilta alustalta tällä hetkellä. Se on, mä oon tehnyt sitä aikana peliryhmään arvionkin, ja mä dikkaan sit peliä tosi paljon. Ja Runner 3 muistaakseni oli teaser, tuli viime vuonna, että sellainen on tulossa, jota sitä mä aloitan innolla. Mutta indie-pelit on kyllä semmoinen, että niin Super Meat Boy, Fez, Limbo, Braid, miten näitä pelejä kaikkia on. Ne on aina sitten, että niin Bastion. Mä oon Fezia pelannut, mä en digannut siitä. Limbo oli silleen, ihan kiva, kaunis idea, joo, kiva. Braidia en oo pelannut. Mutta ne pelit tietysti sellaisia, niin kuin, että Bastionista mä en tykännyt. Mä en hirveän usein ole mielestäni törmännyt sellaiseen indie-peliin, joka olisi ollut mulle silleen, että niin wow, tää on tosi siistiä. Tiedostan, että niistä on niitä nerokkaita juttuja, mutta että niin, mä en kuitenkaan sellainen pelo, joka lähtee sitten kaivamaan niitä sieltä esiä ja arvostamaan. En mä tiedä. Mennään seuraavaan kohtaan tässä videossa. Yksi hajanainen huomio ennen kuin mennään itse aiheeseen on, että mähän tein 3 ennustusta tuossa alkuvuodesta tälle vuodelle, ja yksi niistä mun ennustuksista taisi olla, että niin Horizon Zero Dawn tulee floppaamaan. No, vielä ei totta kai tiedä täysin, mitä on tapahtunut, mutta nythän on tänään 20. päivä, ja embargo päättyi, ja arviot ovat tulleet kehiin. Mä taisin sanoa mun videosta jotain Metacritic-score-veikkausta. Jos sanoin, niin mä leikkaan tähän siitä sitten sen pätkän, mitä mä sanoin. Joten Horizon Zero Dawn jää sinne keskitieriin jälleen kerran. Saa Metacriticissä noin 70 arvo sanaksi. Ja nyt kun on tullut nämä arviot, niin mä olin täysin väärässä. Pelihän on saanut aivan järkyttävän kovia arvosanoja. Siis 9, 10, 5, mikä näitä skaala onkaan. Ihan tosi niin kuin upeita arvosanoja. Tämä sinänsä mulle ei kuitenkaan niin kuin merkkaa vielä yhtään mitään. Mulla edelleenkään ei ole kiinnostusta kyseistä peliä kohtaan. Ja mä en näe syytä, minkä takia tästä pitäisi olla innoissaan. Se, että mä näen pelillä kuitenkin niin kuin arvosana, joka on korkea, ei se tee mulle automaattisesti sitä, että se on must play peli. Tai että mun on pakko käydä ostamassa se, koska joku arvioi ja sanoo, että se on hyvä peli. Etenkin kun on tällaisia kasvottomia megakorporaatioita, joita arvosana on antanut. Jos mulla olisi joku tyyppi, jota mä seuraan YouTubessa, niin mä tiedän, että sen videopelimaku mätsää, niin sitten se voisi ehkä merkata jotain sanoa, että se olisi tosi hyvä peli. No itse asiassa Markus tänään kirjoitti parhaimman suosituksen tästä pelistä, mikä sai mut vähän värähtämään. Se sanoi, että just tehty näin sekoittaa silleen Mad Maxia, Far Cryta ja Fallout 4 ottamalla niistä parhaita juttuja. Niin miten mä voin sanoa ei tällaiselle kombinaatiolle? No, mutta tässä vaiheessa mä voin sanoa ei tällaiselle kombinaatiolle. Mulla ei ole kyseisestä pelistä peliarviokappaletta, enkä minä ole astamassa täyshintaisena peliä, jota kohtaan mulla on niin nihkeä asenne.
Katsellaan kympillä Anttilan laarista, kun Anttila on tehnyt comebackin. Ja justiin viime hetken tiedon mukaan Markus Heino vastasi, huomasin tuon myös joo, kommentoiden Jarkko Antikaisen kysymystä Funny Meatistä. Seuraamme asian mokkautumista. Sitten mennään pelikuulumisiin ja samalla videon aiheeseen, joka ei ole kummoinen aihe, mutta rehellisyyden nimissä minun pitää kertoa tilanteestani videopelien kanssa. Valitettavasti peliähky on tehnyt nyt paluun. Mulla on ollut tosi hankala pysyä missään pelissä pitämään kiinnostusta yllä. Mä tiesin kyllä, tai siis mä yritin kyllä erittäin paljon, niin just niin Wind Wakeria mä yritin pelata tossa. Mutta jotenkin mulla vaan niin tässä rupesi tökkimään erittäin vahvasti se, että niin kun sitä peliä pelaa ja se lähtee todella hitaasti käyntiin. Niin mulla oli vaan sellainen, että niin mä en oikeasti jaksa näitä saatanan tekstiruutuja ruveta lukemaan tässä ja päästä opiskelemaan siitä, että mitä vitun joku majavan turkki tekee jostain saatanan kaupasta koko ajan. Ja että kun sä käyt kauppaa ja mitä tekee ja mitä se pitää löytää. Mutta mulla oli se, että niin mä en jaksa, miksei voisi olla peli, joka tietää, että mä osaan jo pelaa tätä, ja mä pääsisin pelaa sitä suoraan, ja niin kuin, ettei tarvitsisi lukea sellaiseen selitykseen, ja pitäisi esittää kiinnostunutta tarinasta. Just niin kuin se Wind Wakerkin tuntuu, että se pääsee käyntiin, niin taas tulee uusi tyyppi, joka rupeaa kertomaan typeriä satuja, ja mä en vaan jaksanut tällä hetkellä sitä. Joten pahoittelut sille tyypille, on tosi kiva kuulla sun arvio Wind Wakerista, sitä joudutaan varmaan vähän nyt odottamaan, että mä saan sen mun oman mindsetin tähän päälle. Mad Maxia mä oon yrittänyt jatkaa taas tosi paljon, mutta se kans niinku aina tyssää mulla siihen, että mä tahtoisin vaan pelata tällä hetkellä. Mä en tahtoisi nähdä mitään vaivaa. Se on tosi simppeliä, mä haluaisin vaan edetä kaikissa. Mad Maxia niinku mä oon yrittänyt tässä monen iltana kanssa jatkaa, mutta aina kun tulee se, että niin mä jossain siellä linnakkeessa sitten otan turpiini, niin mulla tulee automaattinen reaktio, että niin konsolista power pois. Ja jotain muuta. Ja tosiaan tämä niin kuin ajaa mut tosi ahtaalle näissä mun peleistä, koska periaatteessa mun pitää valita peli tosiaan, niin kuin, jonka mä tunnen, josta mä tiedän, että mä osaan vaan pelaa sitä. Onko sitten Gears of War 4:sta apua tähän peliähkyyn? Sen mä aloitin eilen. Koodin saamisesta on aikaa jo hyvinkin kauan, ja pelihän sai heti sellaisen kivan 11 gigon päivityksen, kun mä vihdoin sain sen sitten tuonne mun konsoliini. Ja mä yllättävän paljon pelasin sitä eilen illalla, joka oli ihan yllättävää, että mä jaksoin pelata, koska siinä se prologi oli se, että niin tätä se oli se sotamäihä, ja sitten se katkeaa, ja sitten pitää tutustua taas uuteen porukkaan, joka on tämä ryhmä sitten tässä Gears of War 4:ssä. Siellä on sitä nuorta tyttöä ja nuorempaa kundia, ja kaikki tuntuu tosi ikäviltä tyypeiltä, enkä tykkää niistä ollenkaan. Mutta mä yritän Gears of War 4:ssä tänään vielä jatkaa, josko tämä olisi se peli, joka mut näillä isoilla konsolilla pitäisi kiinnostuneena. Siis tämä peli ehkä tulee tämä niinku yllättäen, ja mä en tässä oikein keksi, että niin mistä se alkoi, ja minkä takia nyt taas näin kävi. Se voi varmaan niin kuin tuolla alitajuntisesti olla se, että Switchin julkaisu on se, mitä 11 päivää, mitä tässä nyt on. Että ehkä sitä vaan odottaa nyt, että pääsee pelaamaan jotain kokonaan uutta ja sillä sitä vanhaa tuttua Zeldaa tai jotain, mutta niin on tosi hankalaa ollut nyt keksiä mitään pelattavaa, vaikka just toi Ezio Collectioninkin on tullut postista ja mä voisin siihen yrittää päästä sisään, koska Assassin's Creed on käytännössä mulla pelaamatta. Yksi idea kuitenkin on kanssa, millä mä meinasin yrittää tappaa tätä ähkyä, on, että mä kaivoin totta kai mun rakkaan kenkälaatikon, jossa mä pidän mun Game Boy-pelejä. Ja mähän nykäsin sieltä yhden nimikkeen, jota mä oon halunnut pelaa pitkään, iskin sen mun uskolliseen GPA-SP:hen. Ja rupesin pelaamaan Castlevania 2, Dracula's Curse, Game Boy Advancelle, ja se tuntui helvetin hyvältä. Mä pelasin sitä niin pitkään, kunnes multa loppui akku tuosta laitteesta, joten se sai mulla idea myös siitä, että jos mulla on tällä viikolla aikaa, kun mä oon lomalla,
olisi hauskaa yrittää kuvaa joku sellainen walkthrough, ei walkthrough, vaan ihan vaan gameplay-video sitä pelatessa, niin kuin, että mä yrittäisin läpäistä sen pelin. Kauan siihen menisi, miten paljon tilaa se vie tietokoneelta ja muuta sellaista. Se on hauska katsoa silleen, että niin, miten hyvin sen pystyisi pelaamaan. Ja sitten tehdä siitä video tänne kanavalle. Tuskin mä sitä striimaan, koska no, en mä tiedä. No joo, mutta tämä on tällainen vähän tilanne, ärsyttävä tilanne, ja kun yrittää esittää, että on videopeliaiheinen kanava, niin sitten onkin tämmöinen tilanne, että ei tee mieli pelaa juuri yhtään mitään, mutta se on elämää, ja ne videopelit odottaa siellä taas seuraavaa kertaa, kun innostun niistä, mutta seuraava kerta voi tulla ihan pian, koska, no, mä oon jutellut jo ihan pitkään, mulla ei enää mitään sanottavaa. Hyvin sekava video, mutta video kuitenkin. Se siitä, rakkaat katsojat. Ei tehdä niin. Jos on joku tällainen yleinen kysymys, me voitaisiin ottaa niin kuin integroida tällainen niin kuin, joku kysymys niin kuin jostain, niin kuin Jarkko Antikainen heitti mulle tuossa noita kysymyksiä, että se voisi ottaa tuohon osaan, niin kuin, osaksi tuota alkupätkää, mikä mulla on aina, että kerron kuulumisesta ja pelikuulumisesta, niin sitten tuossa oli myös joku viikon kysymys. Katsotaan, jos me löydään joukusten joku sellaisen viikon kysymys, jonka mä poimisin. Tässä on ihan mukava insertti tässä makasiinipohjaisessa monologissa. Se siitä, rakkaat katsojat, palataan ensi viikolla uuden videon parissa. Kertokaa mulle kommentteihin, minkä värinen kajaali Michael Monroelle sopii parhaiten. Se siitä. Nähdään, rakkaat. Minä rakastan teitä.